Hyvät katsojat, tervetuloa Ajassa ohjelman pariin. Tänään me puhumme Hamasin hyökkäyksestä Israeliin ja tämähän on otsikoissa päivittäin. Tänään vieraana täällä on kunnia pitää toimittaja Mitzneria. Dennis Mitzner, tervetuloa. Kiitos. Ja Risto Huvila, Suomen Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja. Menikö oikein? Suomi-Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja. No niin, päästään Kiitos. Käyntiin. Tervetuloa kaikki mukaan. Ja tänään me puhumme tosiaan tästä Hamasin hyökkäyksestä, joka oli brutaali. Ja emme tiedä, mihinkä oikeastaan tämä vielä tästä eskaloituu. Mutta millä tavalla te olette, hyvät herrat, seuranneet varmasti suomalaista mediaa? Niin miten tästä on teidän mielestänne uutisoitu tästä hyökkäyksestä? Dennis. Joo, eli mielestäni ehkä paremmin kuin aikaisempina vuosina, koska itse hyökkäys ja tapahtuma oli niin raaka ja me kaikki nähtiin se hyvin visuaalisesti. Me nähtiin kuvia, videoita ja tietyllä tavalla aikaan sopivasti, niin se kaikki nämä raakuudet kuvattiin koko maailman yleisöllä nähtäväksi. Eli siinä mielessä myös toimittajat ovat ihmisiä ja reagoivat usein tunteella. Mutta sitten ollaan huomattu, että tässä viimeisten päivien aikana niin tämä on ruvennut muuttumaan tietysti ja vähän semmoinen, että palataan taas siihen aikaan, joka edelsi tätä tapahtumaa. Siitä eli puhumme kohta lisää. Joo. Risto. Joo, alku oli melko hyvä, mutta kyllä siihen tosi nopeasti tuli sitten niin Israelin syyttäminen siitä, niin kuin, että kaikki se, mitä Israel on tehnyt siellä, niin totta kai painekattila voi räjähtää ja tällaista, että mun mielestä se, siis suomalainen media ei ymmärrä alueen historiaa, ei niitä taustoja ja sitten kaiken lisäksi media valitsee haastateltavikseen ihmiset, jotka ovat erittäin Israel-allergisia. Katsotaan tähän alkuun pro-Israel-mielenosoitus tuolta eduskuntatalon edustalta nyt sunnuntailta. Sinne oli jalkautunut koko joukko suomalaisia ja myöskin varmasti muita muunmaalaisia osoittamaan tuki mielenosoituksensa tämän brutaalin hyökkäyksen johdosta. Ja palataan tämän klipin jälkeen ruutuun. Ja siitä taas Neuvostoliitto tuki arabeja, palestinalaisia. Tästä sitten tämä Neuvostoliittoa sympatisoiva kapea fraktio vasemmistolaisista ikään kuin koki, että Palestina-maan asia on heille tärkeä. Tämä on se toisenlaista. Nyt meillä on tullut kolmannenlaista antisemitismia. Australiassa Hamasin kannattajat huutaa gas the Jews, kaasuttakaa juutalaiset. Ranskassa Pariisiin kokoontuu tuhansia ihmisiä kannattamaan terrorismia, Hamasin terrorismia. Yhtä äkkiä viestejä Hamasin hyökkäyksistä Israelia vastaan alkaa virrata. Herra, me siunaamme ja rukoilemme varjelustasi Israelille, maalle ja kansalle, joka on joutunut terrorijärjestöjen hyökkäyksen kohteeksi. Me rukoilemme, että siunaa ja varjele jokaista vauvaa ja lasta, nuorta ja aikuista, eläkeläistä ja ikääntynyttä. Herra, varjele niitä, jotka ovat tällä hetkellä vielä panttivankeina. Rukoilemme heille vapautusta. Osoitimme tukeamme Israelille, koska Israel on äärimmäisen vaikeassa tilanteessa ja olen itse opiskellut holokaustia ja tällaista hirvittävää päivää, että näin suuri määrä ihmisiä on kuollut kerralla, niin ei ole ollut niin kuin holokaustin jälkeen yksittäistä päivää. Ja totta kai osoitamme tässä niin kuin tukeamme, mutta toinen asia on se, että tässä meidän maailmassamme on paljon sellaista hämmennystä, ikään kuin, että ei ymmärretä kaikkea niin kuin tällaisia moraalisia asioita. Eli Hamas on terroristijärjestö, jonka ainoa tarkoitus on tuhota siviilit, aiheuttaa tuhoa ja saavuttaa sitä kautta omia tavoitteitaan. Kun taas Israelin armeija, he puolustavat näitä siviilejä ja meidän tulee ymmärtää se, että tässä on ero, että se on se syy, miksi me olemme Israelin rinnalla, niin että Israel on demokratia, joka puolustaa omaa maataan ja omia kansalaisiaan.
Ja jos ajatellaan niin kuin Lähi-Itää, koko sitä aluetta, niin nämä terroristijärjestöt eivät tuo rauhaa ja vakautta sille alueelle. Ja uskon, että meille suomalaisille tämä on todella tärkeä asia, että tässä tilanteessa osoitamme tukea Israelille ja ymmärrämme sen, että tällainen julma yllätyshyökkäys, niin me missään tapauksessa emme voi olla sitä tukemassa, vaan tuemme nimenomaan Israelia ja Israelin oikeutta puolustaa itseään. Tämä on tärkeä viesti, että Israelilla on kannattajia. Israel tarvitsee kaikkien tukea tällä hetkellä näiden järkyttävien tapahtumien jälkeen. Tulee kestää vuosia ennen kuin kun näitä asioita käsitellään vielä. Nyt toivotaan tietysti, että tulisi nopeasti rauha kuitenkin ja että uhreja ei tulisi valtavasti. Näin eduskuntatalon edessä sunnuntaina. Dennis Mitsner, minkälaisia vaikutelmia tämä video herätti sinussa? No ensinnäkin hienoa nähdä suomalaisia tällaisessa tapahtumassa osoittamassa tukea Israelille. Ja tietysti tähän itse sisältöön, mistä puhuttiin, niin mielelläni jatkaisin tästä media-asiasta ja siitä, että ensinnäkin te olette ilmeisesti ainoa mediatalo, joka oli paikalla kuvaamassa tätä, joita kiinnosti, mitä Israelin kannattajat ajattelevat asiasta ja tapahtuneesta. Eli mielestäni arvokas tapahtuma, mutta valitettavasti siellä ehkä oli liian vähän ihmisiä, mutta myös toisaalta ei näkynyt meidän pääkanavilla ja uutisissa ja mediassa. Tämä on totta. Risto. Joo, olin tuolla paikalla ja se oli koskettava hetki puheineen ja tavallaan se ilmapiiri, mikä siellä oli. Julkaisin tänään Uuden Suomen blogissani kirjoituksen otsikolla Valtamedian Israel-allergia vääristää uutisointia. Ja kiinnitin tässä aivan samaan huomiota. Yle esimerkiksi julkaisi videoklipin pääuutisissaan Palestiinan ja käytännössä Hamasin puolesta pidetystä mielenosoituksesta. Mutta sitten kun tulee Israelin puolesta, niin tätä valtion mediaa, jonka me verorahoillamme kustannamme, niin he eivät tule sinne, koska he ovat tehneet valinnan. Ja tässä oli vielä epäsuhta siinä, että se 9.10. Rautatientorilla pidetty palestiinalaisten mielenosoitus keräsi 150 ihmistä. Ja täällä oli mediatietojen mukaan 500, minkä sanoisin, että vähintään varmasti lähempänä 1000 ihmistä oli paikalla. Ja nämä on käsittämättömiä valintoja, joilla Suomen kansan mielipidettä muokataan koko ajan. Mistä tämä oikeastaan löytää juurensa, tällainen asenne? No siis mä voisin jopa epäillä, että siinä on tietoinen valinta. Eli jos meillä on kaksi ruutua ja toisella näkyy Palestiinan mielenosoitus, toisella Israel, niin se kontrasti siinä on merkittävä. Eli millaiset ihmiset tukevat Palestiinaa tai tässä tapauksessa itse asiassa tukivat murha, terrori-iskua. Ja sitten kun katsotaan toista puolta, niin nähdään sivistyneitä, kaunopuheisia, rauhan ihmisiä Israelin mielenosoituksissa. Eli ehkä media ei myöskään halua näyttää tätä kontrastia. Ei ole salaliitto, en ole salaliittoihmisiä, mutta siinä voi olla jotain perää. Tarkoitatko tällä sitä, että se ei ole yhtä mediaseksikästä? No se ei ole mediaseksikästä, mutta myös se osoittaa, että ketä israelaiset on, millaiset ihmiset tukee Israelia. Eli tässäkin kun tätä klippiä katso, niin nämä ovat ihmisiä, jotka eivät puhu, eivät ole vihaisia, eivät ole täynnä vihaa.
eivät vihaa palestinalaisia, vaan puolustavat Israelia, tuomitsevat järkyttävän terrori-iskun ja ymmärtävät, että kenen puolella sivistyneiden ihmisten pitää seistä. Israelin edesmennyt ministeri ja johtaja Golda Meir on sanonut, että on vaikea käydä rauhanneuvottelua henkilön kanssa, joka on päättänyt tappaa sinut. Minkälainen tämä historiallinen konteksti oikeastaan on, jos ajatellaan juutalaisen kansan historiaa ja arkeologiaa ja muuta kaikkea? Eikö se ole kuitenkin niin, että jos sitä katsotaan, niin siellä on aina kuitenkin juutalainen kansa asunut tuolla alueella? Mä olen kiinnittänyt huomiota siihen, siis niin kuin yleisesti alkuperäiskansojen oikeuksia omiin maihinsa, aboriginaalien Australiassa, Intiaanien, Yhdysvalloissa – Näitä heidän muinaisia maa-alueita ja kulttuuria kaikkea pidetään niin kuin pyhänä ja valtiot ja hallitukset antavat tukensa ja rahansa niiden elvyttämiseen. Mutta nyt kun me puhutaan israelista ja juutalaisista, joidenka me nähdään, että mennään niin kuin yli 3000 vuoden taakse tuolle maa-alueelle, niin sitten nämä erilaiset Lähi-idän asiantuntijat niin kuin viittaa tähän lähihistoriaan vuoteen 1967 ja paluuta niille rajoille, että tämä niin kuin käsitys, jota Suomessa on vahvasti muutamat akateemiset ihmiset yliopistolta tutkijat päässyt edistämään, on kyllä niin kuin harhauttanut suomalaisen TV-katsojan. Ja ehkä vielä kiinnittäisin huomiota tuohon, mitä Atte Kaleva sanoi tuossa lyhyessä klipissä, missä hän puhui, että tämä niin kuin Israel-viha syntyi niin kuin neuvostoliittolaisen narratiivi, tai se narratiivi on Neuvostoliiton synnyttämää. Kun Neuvostoliitto ei päässyt niin kuin mukaan tähän Israelin vastasyntyneeseen valtioon 1948, niin pikkuhiljaa se kääntyi arabien puolelle, alkoi aseistaa heitä ja tuki heitä kaikissa hyökkäyksissä Israelia vastaan. Ja tavallaan nyt kun me tullaan sitten Yleen, jossa iso osa Ylessä vaikuttavista toimittajista on niin kuin siltä ajalta, kun Neuvostoliitto tai Neuvostoliiton niin kuin kaiut vielä ovat olleet tässä, niin he ovat omaksuneet tällaisen todella epätasapainoisen kuvan Lähi-idän tapahtumista. Miten tämä heijastuu kansainvälisessä mediassa? Samalla tavalla. Eli kansainvälinen mediahan on siis monimuotoisempi, siellä on enemmän ääniä, eli siinä mielessä siellä on paljon hyviäkin ääniä. Eli Helsingin Sanomat Yle heijastaa kansainvälistä vasemmalle kallellaan olevaa mediaa. He suoraan kopioivat jopa tyylinsä, juttunsa, ulkoasunsa lehdistä tai lehtiensä ulkoasun sieltä. Eli näen, että tässä ei ole niin kuin kyseessä suomalainen ongelma tai suomalaisten ongelma, vaan maailmanlaajuinen, universaali ongelma, joka tällä osapuolella näillä, sanotaan, medialla yleensä on. Ja siis olen samaa mieltä, mitä Risto sanoi, että 1967 on myös hyvä pointti, koska se heille historioitsijalle Suomessa akatemiassa, niin he puhuvat ikään kuin historia alkoi vuonna 1967. Ja se myös tarkoittaa, tämä vuosiluku on merkittävä myös siinä, että vasta siinä vaiheessa ruvettiin puhumaan palestinalaisista. Eli 48 ja sen jälkeen ja ennen vuotta 67, niin puhuttiin Israelin ja Arabien konfliktista, kun puhuttiin tämän alueen, eli nyky-Israelin, Gazan länsirannan alueen palestinalaisista. He olivat arabeja. Eli he eivät halua mennä liian pitkälle historiaan, koska se paljastaa heidät täysin, varsinkin toimittajat Suomen mediassa ja myös nämä akateemikot Suomen yliopistoissa. Minkä vuoksi, nythän kuitenkin on tosiasiassa, että Israelin pinta-ala on varsin pieni verrattuna ympäröiviin valtioihin. Minkä vuoksi esimerkiksi Egypti ei ota tätä palestinalaista kysymystä käsittelyynsä? No yksi pointti tässä on se, että Egypti eikä myöskään Jordania, jotka ovat näitä rajanaapureita. Eli jos puhutaan Hamasista, joka hallitsee Gazaa, joka vapailla vaaleilla, olettavasti vapailla vaaleilla valittiin Gazan tai johtoon, niin Hamashan on osa muslimiveljeskuntaa, jonka syntyhistoria on Egyptissä. Ja Egyptin nykyinen presidentti varsinkin on vahva muslimiveljeskunnan vastustaja. Eli tärkeää on katsoa, mitä he sanovat, arabijohtajat Gazan alueesta, mutta myös tärkeää katsoa, mitä he eivät sano ja mitä tapahtuu kulissien takana.
eli mitä mieltä he todellisuudessa ovat. Eli uskon, että esimerkiksi Israelilla on näiden kuningashuoneiden, maltillisten kuningashuoneiden, kuten Arabiemirikuntien, Jordanian, Bahrainin, jopa Marokon vankka tuki tässä, esimerkiksi tässä nykyisessä operaatiossa. Puhutaan seuraavaksi kahden valtion mallista. Tuleeko se teidän mielestänne toteutumaan ja voiko se ylipäänsä toimia, Risto? No, sanoisin näin, että sitä on yritetty nyt puskea sieltä George Bush vanhemman avauksesta 80-luvulta. Ja mitkään toimenpiteet, mitkään ehdotukset, joita kaksi Israelin pääministeriä, Ehud Barak, Ehud Olmert, kumminpä he sitten Ehudit olivatkaan, niin tekivät niin kuin Israelin kannalta katsoen aivan käsittämättömän huonon tarjouksen palestiinalaishallinnolle Yasser Arafatille. Siis anteliaan. Erittäin anteliaan. Ja tavallaan se tarjous, joka oli niin kuin enemmän kuin prinsessa ja puolivaltakuntaa, niin Yasser Arafat ja PLO torjui sen. Ja tämä on niin kuin esimerkki siitä, että kun otetaan huomioon, että silloin vuonna 1947, kun YK päätti mallista, joka olisi mahdollistanut Palestiinan arabivaltion ja Palestiinan juutalaisvaltion perustamisen, niin arabit kieltäytyivät edes keskustelemasta siitä asiasta. Eivätkä tehneet mitään sen eteen, että olisivat saaneet valtion, koska he niin paljon vihasivat juutalaisia ja heidän tavoitettaan saada oma valtio sinne alueelle. Haluatko kommentoida tätä? Joo, siis mä just ajattelin, että tai sanoisin, lisäisin, taisin tietenkin lisätä sen, että tämähän alkoi jo siis 30-40-luvulla tämä ajatus kahdesta valtiosta. Ja tosiaan, niin kuin Risto sanoi, näin tapahtui 48, mutta sitten myöhemmin Ehud Olmert, Ehud Barak ja myös 2019 Donald Trumpin aikana oli rauhansopimuspöydällä, mutta he ovat kieltäytyneet joka ikisestä. Ja esimerkiksi Yasser Arafat Oslon prosessin jälkeen aloitti intifadan. Oltiin menty eteenpäin näissä asioissa. Mikä tässä maa-alueessa on niin merkillistä, että sitä havitellaan nyt esimerkiksi Hamasin toimesta? Vai onko se niin, että ohjelmassa on enemmänkin juutalaisen kansan ja väestön tuhoaminen? Hamasin puolesta kyllä. Uskon, että näin on. Ja näkisin, että Hamas ei välttämättä ole joskaan arabien ja arabialueiden historiaa, niin siellä oli nationalismia, siellä oli islamismia. Eli Hamas edustaa islamismia. Ja se ei ole varsinaisesti alueeseen liitoksissa oleva ideologia. Vaan eli mihin? Se on universaali ideologia. Se on ajatus, että se kuluu tai se pitää viedä kaikille, myös rajojen ulkopuolella. Eli se ajatus siitä, että jos Hamas saa nykyisen Israelin valtion alueen, että se loppuisi siihen, että Hamas olisi tyytyväinen. Sehän ei ole näin, vaan he ovat sanoneet monessa yhteydessä. He ovat sanoneet sen esimerkiksi näiden pilapiirrosten, kun julkaistiin Tanskassa. He ovat siinäkin yhteydessä sanoneet, että he ovat meidän vihollisia länsimaalaiset ja he saavat tuta tämän meidän vihan myös jossain vaiheessa myöhemmin. Kommenttia. Niin, kyllähän se on niin kuin isosti kirjoitettu tavoite jo Hamasin peruskirjassa, joka ottaa kantaa siis tuohon maa-alueeseen, jossa sanatarkasti sanotaan, että tavoitteena on liberation from the river to the sea, eli vapautus Jordanjoesta Välimerelle. Iso alue. Mutta sitten kun mennään sinne siis muslimiveljeskunnan, siis islamistisen terrorijärjestön niin kuin alkulähteille 1928 se perustettiin ja se nimenomaan ajaa tämmöistä siis islamistista kalifaattia, jolla ei ole rajoja. Että se on niin kuin totesit, täysin universaali ajatus ja tämä on mun mielestä yksi semmoinen niin kuin käsittämätön asia, että suomalainen media ei pysty niin kuin omaksumaan ideaa siitä, että tämmöistä voisi tapahtua. Niin, tässähän on kysymys varmaankin aika pitkälle myöskin todellakin uskontoideologiasta taustalla, eikö niin, jos ajatellaan nyt Hamasin toimintaa? Kyllä, varmasti. Me tiedämme, että asia on näin, koska he sen meille sanovat.
he eivät ole kovin ujoja tässä asiassa. Pysähdytään seuraavaksi vähän Hizbollahin pysäkille ja myöskin PLO. Mitä näille järjestöille kuuluu tällä hetkellä, Dennis? No, se jää nähtäväksi, että miten tässä nyt tapahtuneen jälkeisessä kontekstissa, mikä on Hizbollahin rooli. Mutta me tiedetään, että Hizbollah ei ole mitään ilman Irania. Eli Iran, sama pätee myös Hamasiin, eli Iran on se rahoittaja ja operatiivisen toiminnan suunnittelija molemmille järjestöille. Eli voidaan spekuloida siitä, että mihin tilanne etenee, mutta näkisin, että Israelilla on myös mahdollisuus vaikuttaa Pohjois-Israelin tilanteeseen, eli Libanonin rajan ja Hizbollahin tilanteeseen tässä, koska Hizbollah on todellinen uhka, erittäin hyvin koulutettu armeija Lähi-idässä. Heillä on satoja tuhansia ohjuksia, jotka Hamasin ohjukset kalpenevat näiden ohjusten vierellä. Meillä aika rientää, niin kysyn näin, että jos ei kahden valtion malli onnistu, niin voisiko yhden valtion malli onnistua niin, että palestinalaiset asuisivat samoja rajojen sisällä? Kumpi vastaa ensin? No sanoisin näin, että sitähän he yrittävät saada aikaan, että olisi yksi valtio, joka olisi islamistinen ja Hamasin kautta muslimiveljeskunnan niin kuin johtama valtio. Eli tämä on se heidän yhden valtion malli, jota he ajavat. Ja mun mielestä se yhden valtion malli heidän niin kuin tavoitteenaan on paljon realistisempi, siis niin kuin tavoitteen asetannassa, koska me nähdään se, että he on torjuneet kaikki nämä kahden valtion mallin esitykset, mitä on ollut ja joiden olisi täytynyt kelvata heille näiden vuosikymmenten saatossa. Hyvä. Niin siis tähän kahden valtion malliin. Yhden valtion malliin, anteeksi. Joo, siis vastaus on ei. Eli se ei ole mahdollista, koska esimerkkinä jo mitä tapahtui viikko sitten lauantaina. Eli mä en näe, miten tämä muuttaisi tilannetta. Eli se todellisuus siinä valtiossa olisi se, että juutalaiset eläisi toisen luokan kansalaisina tai he eivät eläisi siellä ollenkaan. Puhutaan hetki siitä, että tämä ajoitus oli aika erikoinen siis tälle hyökkäykselle. Brutaalille hyökkäykselle. Kuka siirtää pelinappuloita? Onko tämä suurempi globaali kuva, ketkä kaikki mahdollisesti halusivat katseet kääntyvän nyt juuri Lähi-itään tällä hetkellä, Risto? Niin, siis kyllähän se Hamasin ja sen taustavoimien suunnitelma oli, se tietysti niin kuin hämmentää suuresti, että miten se saattoi tapahtua, miten Israel oli niin huonosti valmistautunut siihen, miten sen tiedustelu oli tietämätön ja miten sen rajoilla olevat turvallisuusjoukot, IDF ja poliisi ja muut olivat niin huonosti niin kuin valmistautuneet siihen, että tässä on paljon kysymyksiä, mutta en usko, että Hamas siihen yksinään olisi voinut onnistua siinä, että kyllä tämä, niin kuin, mitä Dennis mainitsit Iranin osuudesta, niin se on mittava siinä. Netanyahu sanoi, että tämä hyökkäys tulee muuttamaan Lähi-idän pysyvästi. Mitä hän tarkoitti sillä? No varmasti sitä, että Israel toimii tavalla, jolla ei ole aiempina vuosina toiminut. Mutta tuohon haluaisin kommentoida tuohon vielä kysymykseesi liittyen, että miten tämä esimerkiksi miten tämä tapahtui, niin siis Israel myös 1973 Jom Kippurin sodan aikana mokasi. Tiedustelupalvelu ei ymmärtänyt, mitä tapahtuu. Oli ihmisiä, jotka varoitti siitä. Pääministeri Meir muun muassa ei reagoinut tähän. Eli tämä tietyllä tavalla tai tämä on ehkä selvästi kauheampi trauma israelilaisille. Mutta mä en näe, että tässä varsinaisesti on muuta vaihtoehtoa tähän Israelin, mitä Israel voi tehdä, kun jatkaa nyt sotatoimia siihen asti, kunnes vihollinen on tietyllä tavalla operatiivisessa mielessä tuhottu. Niin tässähän on kyse siitä, että Hamasilla on maanalainen verkosto, siellä tunnelit ja muut tällaiset avustusbetonia on sinne pumpattu. Mitä arvelet, onnistuuko tämän terroristijärjestön tuhoaminen? No sen verkoston tuhoaminen oletan, että on se tavoite. Eli just tämä operatiivinen. Pyritään tekemään Hamas kyvyttömäksi terrori-iskuihin tulevaisuudessa. Eli ei uudelleen miehitys välttämättä, vaan hetkellinen uudelleen miehitys, joka antaa Israelille mahdollisuuden. Eli tällähän hetkellä sen takia gaasalaiset
evakuoidaan etelään, jotta Israel pystyy aloittamaan tämän operaation, jossa ne tuhoaa nämä tunnelit. Mä haluaisin lyhyesti myöskin ottaa pöydälle sen, että hyvin usein suomalaisessa mediassa, tuossa alussa vähän puhuimme siitä, rinnastetaan Ukraina ja Venäjä konfliktiin nyt tähän käynnissä olevaan Hamasin hyökkäykseen. Mitä mieltä olette tästä? Voidaanko näitä mitenkään rinnastaa? No kyllähän toki juuri tämän yllätyksellisyyden kautta ja ehkä semmoisen institutionaalisen vihan kautta, joka molemmilla on toisiaan kohtaan, siis Venäjällä Ukrainaa kohtaan ja Hamasilla Israelia ja nimenomaisesti Israelin juutalaisia kohtaan, että sillä lailla niillä, ja totta kai se oli järkyttävä yllätys molemmissa paikoissa, että toivon ja uskon, että tämä Israelin operaatio lopettaa tämän konfliktin hiukan nopeammin, mitä Ukrainassa ollaan nähty. Ja toki toivoisin ja soisin, että sekin loppuisi pian. Dennis, sinä olet itse Suomen juutalaisia. Miten rabbit Suomessa tai Israelissa opettavat lampaitaan? Tai millä tavalla he suhtautuvat tähän konfliktiin? Mikä on heidän viestinsä? No se tietysti riippuu täysin rabbista, että heillä on oma tyylinsä. Mutta mitä olen seurannut omaa rabbiamme täällä ja rabbeja kautta aikoina, kun on ollut joku tällainen katastrofitilanne Israelissa, niin he pyrkivät tuomaan seurakuntalaiset juutalaiset synagogaan rukoilemaan ja yhdessä tietyllä tavalla tämä osoittaa tai tämän kautta pystytään yhdessä kollektiivina suremaan ja tukemaan toisiamme. Eli se on hyvin mikrotason, vähemmän poliittista se rabbien vastuu ja mukanaolo, että he pyrkivät olemaan seurakuntalaistensa hengellisiä johtajia. Risto Huvila, sinä olet käynyt kirjeenvaihtoa lehden palstoilla piispa Jari Jolkkosen kanssa. Miten mielestäsi Suomen kirkko, evankelis-luterilainen kirkko tai muut kirkot ovat suhtautuneet tähän konfliktiin ihan lyhyesti? Niin, kirjoitin tuossa jossakin Facebook-kommentissani viikonloppuna, että kuilu Helsingin ja Kuopion piispan istuinten välillä on suunnaton. Et siinä, missä Helsingin piispa Teemu Laajasalo antaa selvän tuen Israelille ymmärtää Israelia, ymmärtää juutalaista kansaa, niin valitettavasti Kuopiosta kuuluu aivan toisenlaisia ääniä. Ja paitsi ne asiat, joita hän on, siis piispa Jolkkonen, kirjoittanut itse konfliktista, niin niiden lisäksi sitten tavallaan se, miten itse olen joutunut hänen niin kuin keihästyksensä kohteeksi, niin kyllähän se on hämmentänyt, että miten tämä on mahdollista tällaiselta uskonnolliselta johtajalta. Hyvät herrat, meidän aika on täysin, mutta ihan lyhyet parin kolmen lauseen toteamukset tähän olemaan päätteeksi. Mitä suomalaisten pitäisi tästä kaiken kaikkiaan ajatella, Dennis? Joo, myös suomalaisten pitää nähdä kaksi osapuolta, joiden arvot ovat täysin erilaisia. Ja heidän pitää nähdä ja kuunnella molempia osapuolia siitä, että miten he näkevät tilanteen, millä tavalla he puhuvat, keskustelevat ja selkeyttää, kirkastaa ajattelua. Joo. Sen lisäksi mielestäni kaikkien ymmärtäväisten tulisi antaa aktiivista palautetta näiden valtamedioiden päätoimittajille ja toimituksiin ja vaatia erilaisia mielipiteitä kuulluksi, että tällaista keskustelua en ole koskaan kuullut lähellekään missään A-studiossa tai vastaavassa, koska me edustamme sellaista mielipidettä, jota heidän mielestään ei tule kansalle päästää kuuluviin. Näin, hyvät katsojat, tässä sitä on nyt tarjolla. Tämän ohjelman voit katsoa myöhemmin myöskin osoitteesta permanto.fi tai sitten IRTVn YouTube-kanavalta. Tämä tulee myös audiona Järviradiosta ja voit käydä Spotifyssa sieltä kuuntelemassa myöskin tämän ohjelman audiona. Oikein hyvää jatkoa elämäänne ja palataan ensi viikolla ajassa ohjelman pariin toisen aiheen kerran. Kiitos.